No hyvää iltaa ja hellurei. Niin tos meinasin just käydä nukkua ja kaikki, niin vieltää jotenkin, käy mieli vittu, tässä on kaikkea eroahdistusta ja kaikki. Mä kertoin teille aikaisemmin. Mieli käy ihan ylikierroksille, ei saa nukuttua tossa noin. Meillä on miettiä vielä noita saatana koko tätä yhteiskunnan tilannetta ja kaikki, kun näitä me mietin. Man's gotta do what man's gotta do, niin kuin meillä sanotaan. Mutta me palaa vielä tähän, me just sanoin, että korona on niin passee, mutta tämmönen vittu takin kääntäjä me on. En mä laittanut takki päälle sen takia, että pääsisin tekemään tuon juttu hyvin sanottu. Niin. Meillä miettiä, että tässä alkaa nämä rajoitukset. Mä aletaan olla ihan huulin, että nämä rajoitukset nyt. THL tänään ilmoitti, että ne ei ilmoitakaan enää uusia koronalukuja kaikki. Nyt aletaan pikkuhiljaa kansaa rauhoittelemaan, että tilanne on ok ja kaikki. Vielä viikko sitten oli, että Norjas voi avata nyt koko. Kun siellä on rokotetilanne niin yli, että siellä on melkein 80% yli 18-vuotiaista rokotettuja. Samaan aikaan, että meillä tämä tilanne on niin huolestuttava, että meillä on vain 70% yli 12-vuotiaista rokotettua. Tämmöistä informaatiota meille syötetään ihan oikeasti. Ja nyt taas älkää ruvetko. Mie en todellakaan vastusta kenenkään rokotuksia, ja minä uskon, että se voi olla ihan hyvä, että iso osa jengistä ottaa, että siitä päässään eroon ja kaikki. Mutta oikeastaan ensinnäkin sanotaan, että se 80% on ottaa ja kaikki, tai 70% tai 65%. Nyt on annettu koko ajan semmoista infoa, että ne, ketkä on ottanut rokotteen, niin se koronatauti ei tule niin vakavana ja kaikki. Okei, ja sitten kaikki, ketkä olette niin kuin ihan täysin mukaan siinä, että just tossa, mitä iltapäivälehti mitä Sanna Marin sanoi ja kaikki. No, mutta eikö sit ole hyvä, jos ottaa sen rokotteen ja kaikki? Niin eihän tämä tarvitse murehtia, kun teille se tulee todennäköisesti tosi paljon lievempänä. Ja jos ottaa se korona ja se teille tulee ja kaikki, niin onko se sitten väliä, onko se naapuri sen ottaa ja kaikki. Ja tähän pitää olla tyytyväisiä, mitä tässä ainakin tosi, mitä tämmöisestä yleisestä kuvasta saa, että sitä hekumoidaan kyllä, että sielläkin se yksi rokotevastainen tyyppi, niin sekin kuoli siellä Jenkeissä ja kaikki. Nonni, minä sanoin. Mut joo. Joo, mutta teillä on se rokote. Niin olkaa tyytyväisiä. Kaikista eniten minä voin sanoa vielä tässä semmoisen jutun, että on se aika raskas varmaan monelle. Tiedättekö, kun tämä on kuin joskus sisällissodan aika. En tiedä, en myös silloin elänyt, enkä nyt ole kauheasti tutkinutkaan koko asiaa, mutta sen verran peruspuuttu tuntumaan. Niin. Tiedättekö, kun alkaa niin perheenjäsenet saattaa alkaa. En minä voi tietää, onko semmoista, mutta kyllä mulla on sellainen kuva, että tänä päivänä tapahtuu semmoista, että enot ja sedät ja kummitädit ja on sille kun on tässä vokekelkasta mukaan ja kaikki ja vittua, fuck you Donald Trump ja kaikki. Me on aikaisemmin puhunut, miten nämä rokotteet liittyy kaikki siihen, että joko tai ja sit sulla on koko se nippu, sulla tulee se koko nippu, sori että mä taas jankutan tästä. Se on Donald Trump, rokotevastaisuus, se on salaliittoteoriat, ne on kaikki niputettu yhteen. Et ota rokotetta, okei, tyyppi uskoo liskoihmisiä. Mutta joo, niin me oli tästä tulla. Niin, ja vittu raskas, niin kuin sanottiin, että siellä vapaussodassakin, niin sieltä saattoi olla perheenjäsenet tappamassa toisiaan. Nyt ei olla vielä tappamisen asteella, mutta kuitenkin. Niin, ymmärrän vituttaa, että enot ja sedät ja kaikki. Ja eno ja seti ja kummität, ei niin vituttaa kanssa, että sieltä ota sit rokotetta, kun ne nyt uskoo tähän näin, ja ne on päässyt siihen samaan joukkueeseen, ne on valinnut sen tiimin, että nyt me ollaan vihdoinkin, me pyydän anteeksi mun sediltä, enoilta ja kummitädeltä jo valmiiksi, että teistä, mien syytä ketään teistä,
Ja emme niputa tietenkin siinäkään samaa. Että jos joku tunnistaa itsensä tästä näin, niin siitä kannattaa mennä peilin eteen ja miettiä, niin kuin miekin teen varmaan todennäköisesti tämän jälkeen. Mutta niin, ollaan löydetty tämä yhteinen ja sitten opettu käyttää. Tämä Facebook, tämä on kyllä vittu ihmeellinen keksintö. Täällä on tosi samanoloisia tyyppejä kuin miekin ja kaikki. Ja tämä Facebook, tämä myös aika paljon täällä tulee tämmöistä uutispätkää ja kaikkea, kun sitten ei ajatella, että mitä kaikkea ne sensuroi. Niin kuin ihan, ja tästä on olemassa ihan faktaa. Mien ala siitä selittää tästä näin mielenkuulosta ihan salaliittohörhöltä. Mutta siellä on aika paljon juttuja, että se on aika ohjailemaa. Katsokaa, kun noikin on vaan yrityksiä, ja yrityksillä on aina tapana ohjailla tätä maailmanpolitiikkaa. Uskokaa tai älkää, tämä voi olla salaliittoteoria, että ei me nyt missään Kiinassa eletä tai mitä, tämä on demokratia. Vittu näennäistä demokratiaa, mutta ok. Niin, no, viimeisen parinkymmenen vuoden aikana, niin te olette käynyt kaikki äänestää se kaikki, ja puolue on muuttunut. Kuinka iso muutoksia on tapahtunut aina? Se elämä on aina silloin se parantuu aina se elämä, kun sä oikeastaan itse uskot niihin muutoksiin ja sä oot tosi tyytyväinen siellä. Vittu nyt Joe Biden on presidentti, nyt meillä ei ole mitään hätää. Sama. Minä vaan puhun nykytilanteesta. Sama on tapahtunut sitten siellä toisessa osastossa, silloin, mitä siinä nyt on 4 vuoden päällä. No. Nyt, yes, Donald Trump, meillä ei ole mitään hätää. Mikä on maailmanpoliittisesti muuttunut ja kaikki? No, en tiedä, tämä menee liian monimutkaiseksi monille, mutta mun uskolliset seuraajat, minä uskon, että moni teistä siellä just toi ja kaikki. Ja sitten muutama siellä saattaa alkaa ajattelemaan jo eri tavalla. Ei se mun tehtävä, mutta pitää ajattelemaan, kunhan me löpisen tässä hommia. Niin tästä tuli tosi nyt vittu. Tästä tuli, sorry, mä tuossa pahoillaan. Tää on vittu kuin jotain satana aivopesu. Seuraavaksi me liityn siihen Anno Turtiaisen puolueeseen. Mikko duunikaveri sanoi, että silloin kun uusi puolue, missä sitä ei saa siellä on ehtona, se on johonkin siellä puolueen käsikirja, en tiedä miten tämä menee niin kuin lain mukaan, että sitä ei voi ikinä edes syrjäyttää, puolueen johtaja paikalla, kevyttä diktaattorimeininkiä. En mä tiedä. Toisten mielestä sitten taas diktatuureissakin on ihan hyvä olla ja kaikki. Että ne on sitten vielä vähän enemmän lampaita kuin ne, ketkä läsi iltapäivälehtien otsikoissa. En mä tiedä. Ai. Niistä rokotteista mun pitää. Niin. Eikö nyt ole asia se, että jos oikeastaan niin ne, ketkä oikeastaan pauhaa niistä, niin että sitten on onnellisia siitä, ettei ne ole mitään hätää. Ja minä ymmärrän huolen, että tulee läheisistä, että ne ei halua ottaa sitä. Mutta edelleen minä suosittelisin semmoista rakentavaa keskustelua ja kaikkea. Silleen niin kuin vielä 10 vuotta sitten käytiin. Että hei, Pena hei. Ihan tälleen sun kummina, niin mä tosi huolissaan tästä. Että mä oon tosi paljon lukenut tietoa, että Penakin voisi olla silleen, että okei, mulla on taas tämmöistä infoa. Sitten alettaisiin niin keskustelemaan niistä kaikki. Mutta nyt ollaan silleen, vittu laita se maski päähän, vittu tappaa ja täällä kuolee vanhukset ja kaikki. Mutta eikö ne vanhukset ole kaikki ottanut sen saatanan rokotteen? Ja jos ne kaikki ei ole ottanut, niin nehän on silloin samanlaisia kuin se Pena. Mitä vittua? Ihan vittu urpo. Eikö jengi tajuu tätä saatana vittu paradoksia, mikä tässä on? Me on huolissaan kaikista eniten niistä ihmisistä, nyt kun nämä rajoitteet loppuu, niin se jengi, ketkä on huutaa sit maskia niiden rokotteiden perään, kun sit yhtäkkiä täällä sanotaankin, kun nyt päättää taas ennen välivaaleja hallituskin lähteä tälle linjalle, vihdoinkin uskalletaan päästää irti siitä saavutetusta vallasta, niin päätetään lähteä sille linjalle, että no, nyt on varmaan, ei ole enää vittu kaikki naapurimaat ja kaikki. Nyt me aletaan näyttää vähän urpolta, jos me jatketaan tätä meininkiä. Niin mitä se jengi? Just se pahin möykkäri. Vittu se saatana.
Pidä se vittu 2 metrin turvan välissä, saatana. Mihin se jengi kuluttaa energiaa sen jälkeen? Kun kaikkea tota ei vaaditakaan enää, satana. Tää käy kuin Oulussa silloin vittu jokunen vuosi sitten, kun Nokia meni vittu säppiin. Tiedättekö, insinöörit puukottaa jengiä siellä kadulla ja kaikki. Kun ei pysty laittamaan ne energiaa tuommoiseen yleiseen. No, en mä sano Nokian insinöörit niinku meuhkaa ja möyhää muuta, vaan niiden energia on mennyt siihen insinöröintiin. Mut sitten tää nykyjengi, niin mihin ne laittaa sitten? Jos ainoa tarkoitus elämässä on vittu huutaa jengille tuolla. Sylki lentää suuta kuin mulla äsken. Laitan vittu maski, saattaa. Tosissaan, mulla on vanhoja, mun äiti on 80, se kuuluu riskiryhmä. No onko sun äiti ottaa sen rokotteen? Mutta silti se no mutta eikö just lukenut lehdessä, että siinä lehdessä mitä siellä luet? Elikkä mikä nykyään siltä Facebook-sukupolvelta onnistuu, Iltalehti, Iltasanomat, Helsingin Sanomat, kaikit päin. Eikö se just lukenut, että se rokote suojaa sinua ihan helvetistä. Että teho-osastot täynnä rokottamattomia. Että älä tuu mulle huutaa, jos sä pelkäät sun äitis puolesta. Huua sun äitille.